だらけじゃない。いや。Mikäs toi oli toi osa? Tää oli uuni, mikäs toi oli? No se on ollut niinku makuusoppi tällä puolella. Mm. Ja siinä on semmoinen yöpöytä hylly siinä. Mm. Mm. Se oli niinku makuusoppi, siellä oli yöpöytä. Miten tämä mahtuu tuonne uuniin? Mm. Onko uuni jo niin täynnä ruokaa? Terve! Ai mä näin sinne paljon! Liukumäkin jo korjaa. Ei kun nyt tulee lumilaiva laajennusosa. Ai niin, nyt tulee niin paljon lapsia, että täytyy olla isompi laiva. Jos mä eikö tuoda tuonne uuniin? Ruokaa uuniin, juu. Koska mä en jotain syödä. Pakko se on jotain täällä, vaikka pikkusta laita sinne uuniin. Moi. Koti on. Ja mä laitan isomman. Mä oon merille lähdössä. Mä oon ohemukin. Sitten niin ja sitten laitan sen isomman. Takari sai 6 maitotölkkiä yhden sisään, että vielä on kahdella kirittävää. Ai jaha. Siis sinulla vai hänellä? Hänellä. Mulla on 8 siellä. Aha, no niin, no niin. Takari kyllä sanoi puolustukset sen, että häntä loppui maitot kesken. Jaha. Mihin me sinne tänne? Mä tutun. Mä laitan täällä ruokaa. Eikä nuo tutut saisi olla ouan. Mä laitan täällä. Tää pitäinen. Siinä voi istua jalat tuonne ja tässä voi istua. Noin. Tehdään vähän selkävuotoja. Me tehdään laajennusosaa siihen linnaan. Täällä tullaan. No siellä. Kato, Villahokin tuli, moi. Täällä on kuule lumilaivan laajennustyöt menossa. Joo. Minä Lapio, niin minä tulen auttaa siitä. Joo, tule vaan. Tuolla on lapioita tuolla. Näitä isompiakin lapioita, jos haluaa isommalla lapiolla kaivaa. Minä olen tuolla. Niin. Nyt te voitte sieltä, kun mä sorran täältä tätä, niin te voitte nostaa. Minä olen lapion. Niitä. Hyvä, hyvä. Mitä summaisit, Iina? Jos me otettais tästä ja jätettäis tähän kanssa joku, vaikka pöytä. Otetaan niinku vähän, ei tästä ihan matala, kun otettais tähän pöytä. Tommonen on tää hyvän korkeinen pöytä. Ja sit kaivetaan tästä pois kaikki lumet täältä vierestä, niin sit se pöytä jää sinne väliin. Niin mä vaan ajattelin, kun täältä näin.